Juuda, Isaskar, Sebulon, Ruben, Simeon, Gad, Leevi, Efraim, Manasse, Benjamin, Dan, Asser, Naftali. Mutta pelastusjärjestys on siellä Mooseksen kirjan 4. on tämmöinen pelastusjärjestys, mutta se kuvastaa myöskin se marssijärjestys sitä. Eli siellä on kätkettynä. Kristus johtaa seurakunnan lähetystyön kautta ja kasteen välityksellä niin, että sana vaikuttaa ja ihmiset tulee uskoon, jolloin saadaan takaisin se, minkä vihollinen on ryöstänyt. Pyhä henki vaikuttaa kaikkialla täällä. Ja silloin saadaan hengen voimasta, hengen hedelmiä, jolloin ihminen, joka on langenneena susi, voikin antaa evankeliumin lahjaa ja muita hyviä lahjoja lähimmäisilleen. Sitten tulee tuomiopäivä ja sen jälkeen autuus, eli Asser tarkoittaa autuus, Karitsan seurassa, eli Naftali on Karitsa. Ja Karitsahan on uhri eläin samalla tavalla kuin lammaskin, kaseli.